euro kappale. Kertoo kytistä. Tiedätte kaikki, mitä kytät merkkaa meille punkkareille, anarkisteille ynnä muille ihmisille, jotka ei tottele. Ystävät hyvät, mä olin Genovassa katsomassa ja osallistumassa mielenosoitukseen mustassa blogissa anarkistina. Mitä siellä tapahtui? Yksi meidän toveri tapettiin. Kytät ampu muodilla päähän. Aivan siittömänä. Tässä on muisto siltä reissulta. Me riisuttiin yksi kyttä aseista, luodeista. Tää yksi luoti on muistuttamassa mua siitä tapahtumasta. Mun viha kyttiä vastaan, jotka puolustaa rikkaiden arvovaltaa. On suuri viha. Teistä kukaan varmaan ei niistä pidä. Älkää totelko myöskään kyttiä. Tää seuraa biisiu. Mä vihaan poliiseja! Yhkä.